Markku Alén on kiistatta yksi rallimaailman värikkäimmistä persoonista. 14 vuoden työskentely Lancia Fiat-konsernissa teki hänestä jopa enemmän italialaisen kuin italialaiset itse. Sen vuoksi Saapasmaan kansa onkin aina rakastanut Alénia. Portugali on toinen maailmankolkka, jossa helsinkiläinen on aina tervetullut vieras. Rallihullu kansa arvostaa viittä Portugalin rallin voittoa yli kaiken. Markun menestyksekäs ralliura alkoi jo 60-luvun lopussa, mutta Rellu Cordinin, Sumbeam Impin ja Opel Kadetin jälkeen vuoden 71 suurajoissa mies löi itsensä rytinällä läpi. Volvo 142 lensi yleiskilpailun kolmoseksi, sama tahti jatkui vuotta myöhemmin, ja vuonna 73 oli mies enää askeleen päässä voitosta, eli kakkonen. Samaisen vuoden RAC-rallia voidaan pitää Alénin varsinaisena läpimurtona. Lähes viimeiseltä tilalta mies raivasi itsensä tulosluettelon kolmoseksi, ja se herätti italialaiset. Seuraavaksi vuodeksi tarjottiin käyttöön tehtaan 124 Fiat Spideria. Markku ja tuolloin remmiin astunut Ilkka Kivimäki kiittivät luottamuksesta nappaamalla Portugalista kolmostilan. Suurajossa tahti jatkui samanlaisena. Seuraavana vuonna Monte Carlo tuotti nuorelle hurjapäälle kolmostilan. Ja Portugalista tuli sitten uran ensimmäinen todella merkittävä täysosuma. Samaisena vuonna Markku teki Fiat Lancia aikakauden ainoan syrjähypyn ja osallistui Datsunilla Jyväskylän suurajoihin. Silloin oli käynnissä armoton voittotaistelu Hannu Mikkolan kanssa. Näin Markku ja silloin Mikkolan kartturina toiminut Atso Aho muistelivat myöhemmin tapahtumia. Me mentiin todella hurjaa vauhtia. Se oli siihen aikaan kyllä vähän enemmän kuin limittiä. Ja sitten mä poistuin Savonlinnan tauon jälkeen huolella tuota. Ja Markku lähti sinne ensin ja se kysyi, että niin Atso, montako sekuntia se oli? Mä sanoin, että mä olen laskenut, että meidän hyväksi pitäisi olla nyt 2. Markku sylkäs hanskan. Jaha, ja nyt lähettiin. Ja se lähtö ja ne jäljet, kun me lähettiin seuraavan auton, ne oli sen näköistä, että nyt, jos koskaan. Ja mitä Hannu ei tietenkään mitään antanut periksi muuta kuin vielä pitempiä hakuja ja ylityksiä. Ja kun se päätyi siihen, että ei se ollut kuin muutama kilometri, niin Markku oli ojassa siellä. Mutta varmasti se tilanne oli semmoinen silloin, että se ei olisi päättynyt, se kisa ratkennut muuta kuin jommankumman ulos. Kyllä niin kovaa se otettiin. Vuoden 76 Alén aloitti Spiderilla, mutta tehtaalla valmistettiin kuumeisesti jo Mirafiori-mallia. Noina vuosina MM-sarjan kalenterissa oli Marokon ralli, joka olosuhteeltaan vaati kärsivällistä kuskia. Tällainen kisa ei tietenkään kuumavereiselle Alénille sopinut lainkaan, ja mies veti alusta alkaen kuin suurajoissa konsanaan. Seurauksena siitä huolto sai etsiskellä miehistöä Marokon autiomaasta. Uuden Mirafiorin valmistuttua se osoittautui heti loistavaksi, ja suurajoista tuli ensimmäinen ykköstila vuonna 1976. Seuraavana vuonna Markku saalisti Portugalista jälleen voiton. Vuosi 1978 oli viimeinen ennen virallisen MM-sarjan alkua. Se on myös yksi Markun uran parhaista kausista. Ruotsin kolmas, Portugalista jo kolmas voitto, suurajojen ykkönen, Quebecin kakkonen ja Sanremon voitto tiesivät FIA Cup-mestaruutta Alénille. Seuraavat vuodet kuluivat Mirafiorin ratissa. Ensimmäisenä MM-vuonna Markku oli sarjan kolmas. Vuonna 1982 tuli sitten Lancia ralli 037. Kausi oli muuten surkea, mutta RAC-rallista tuli nelostila. Seuraavana vuonna enemmän rata-autoa muistuttava ohjus lensi Markun luotsaamana suoritukseen, jota kukaan muu suomalainen ei aiemmin ollut tehnyt. Markku Alén voitti vaikean Korsikan rallin. Taakse jäivät tallitoverit Röhl, Budafieri ja Petteka. Asfaltit tuntuivat muutenkin sopivan Alénille, sillä myös San Remo tuotti voiton, joten tasaisen kauden jälkeen mies oli maailmanmestaruussarjan kolmonen. Ja kuin malliksi, mies uusi Korsikan voiton vuotta myöhemmin. Samainen vuosi tuotti myös Tukun muita hyviä sijoituksia, ja jälleen Alén oli MM-kolmonen. Vuosi 1985 oli viimeistään todistanut, että nelivetoautot ovat tulleet jäädäkseen.
Lancia tappeli tuulimyllyjä vastaan ja Monte Carlossa turvauduttiin jopa renkaan vaihtoihin kesken pätkän. Mutta silläkin pyrittiin vain minimoimaan tuleva tappio. Suurajoissa Markku teki alkumatkasta loiston jälkeä ja johti jopa kisaa. Taistelu Salosen kanssa oli kuitenkin tuima. Salonen, perkele, sit aletaan hyppiä. Sardinian saarella Costa Smeraldassa esiteltiin uusi S4-malli. Ensimmäistä kertaa se oli tosi toimissa RAC-rallissa. Henkka Toivonen voitti ja Markku oli kakkonen, joten kauteen 86 lähdettiin todella luottavaisena. Alkuvuosi olikin Henrin näytöstä. Markku taas tuskaili Montessa tekniikan kanssa ja joutui keskeyttämään. Sitten alkoi tapahtua. Ruotsissa toinen. Ja Safarissa taas kaivettiin naftaliinista vanha kunnon sotaratsu 037. Taita Hiltsin vuoristoissa oli Markulle ja Kiikillä todelliset seikkailut. Meillä oli aika hässäkkä, että me jouduttiin stoppaamaan 5 kertaa tuossa noin. Oli liian korkea nurmikko, tämä kasvillisuus. Ja me stopattiin 5 kertaa. Ilkka kävi kerran putsaamassa meidän etuosan, koska meillä on se lämmöt ja öljyt liian korkeiksi. Ja sitten meillä oli 4 kertaa muuten, tuli helikopteri alas tekee sen. Kreikassa homma luisti korvatulehduksesta huolimatta hienosti, ja voiton avaimet olivat käsissä aina loppumetreille saakka. Sitten konerikko katkaisi etenemisen. Uudessa Seelannissa tuli jälleen toiseksi korkeimmat pinnat. Samoin Argentiinasta. Suurajossa mies latoi jälleen pohjat kaikille alkupään pätkille, mutta kaatoi autonsa loppusuoralla. San Remossa pelattiin Alenille ykköstila, tällä paljon puheita herättäneellä menetelmällä. Biasion ja Dario Cerrato odottelivat Alenia viimeisen pätkän maalissa. RAC:ssa oli mies kakkonen ja samalla taskussa oli pisteen turvin MM-johto. Tässä vaiheessa siirryttiin päätöskisaan Olympus-ralliin Rapakon toiselle puolelle. Voittajasta piti tuleman myös B-ryhmän aikakauden viimeinen maailmanmestari. Markku raivosi kisan nopeammin läpi ja juhli jo hetken aikaa mestaruutta, kunnes San Remon pisteet hylättiin ja näin leivottiin Kankkusesta ykkönen. Seuraavanakin vuonna oli Alenilla avaimet mestaruuteen. Voitot Portugalista, Akropoliksesta ja Jyväskylästä pitivät miehen hyvin mukana taistelussa, joka oli 3 lansiakuskin välinen. Uudet A-ryhmän autot sopivat itseluottamusta uppuvalle Alenille mainiosti. Ja tällä hetkellä niin mä luulen, että mun ajotyyli myös sopii hyvin ryhmäalle, että tuntuu, että jos mä haluan ajaa pohjan, niin mä ajan pohjan. RAC:ssa Markku teki kaikkensa. Kaato heti alkumatkasta sotti kuitenkin rytmin, ja sen jälkeen virheitä sattui sellaiseen tahtiin, että kartturi Ilkka Kivimäki pelkäsi auton kaatuvan jo parkkipaikalla. 5. tila tiesi MM-pronssia. Vuonna 1988 Ruotsin, Jyskälän ja RAC-voitotkaan eivät auttaneet, jälleen luisui mestaruus käsistä. Vuosi 1989 oli myös takkuinen, ja samalla päättyi Markun yhteistyö italialaisten kanssa. Työpaikaksi tuli David Richardsin johtama Pro Drive. Avauskilpailu oli vuoden 1990 Safarin ralli. Alenmaiseen tyyliin mies veti heti täysillä ja siirtyi johtoon, mutta sitä iloa ei kauan kestänyt, ja edessä oli keskeytys. Subaru-aikakaudelta voitto jäi puuttumaan, toki muutamia palkintopallipaikkoja sekin ajan jakso tuotti. Vuonna 1992 tarjottiin Markulle tilaisuutta ajaa jälleen täysipainoisesti maailmanmestaruudesta Toyotalla, mutta onnetar ei hymyillyt nytkään. Vastoinkäymiset verottivat tuota vuotta, joskin joitakin hyviä sijoituksia sieltäkin tuli. Vuonna 1993 Alen sai kunnian ajaa ensimmäistä Subarun Impreza-mallia suurajoissa. Testit osoittivat konkarin olevan loistovedossa, ja ennakkoon veikattiin Alenia melko vahvaksi voittajaksi. Liekö sitten ulkopuolinen painostus aiheuttanut ne paineet, jotka suistivat Markun ja Ilkan jo avauspätkällä ulos kisasta? Siihen päättyi myös Markku Alenin ja Ilkka Kivimäen pitkään kestänyt yhteistyö. Sen jälkeen on konkari vierailut muutamissa keski-eurooppalaisissa asfalttiralleissa Toyotalla, ja uusimpana aluevaltauksena on siis nyt aina talvisaikaan ajettava Ranskan jääratasarja, josta Markku on löytänyt oivan taistelutantereen temperamenttiselle luonteelleen. Kilpailijana Markku Alen on aina ollut vailla vertaansa, ilmaiseksi ei mies ole mitään halunnut. Nämä lauseet kuvastavat hyvin, millaisista kisoista Alen nauttii.
toivottavasti tulee rehellinen ja kova. Kilpailu on kireä, mutta rehellinen.